pistetään talouden asiat järjestykseen ja hypätään suoraan syvään päähän. Eli valtiovarainministeriön budjettipäällikkö on todennut, että kaikkien muiden säästöjen lisäksi tarvitaan 3 miljardia euroa. Mistä sitä ruvetaan kaivelemaan? Todellakin puhutaan hirvittävän isoista summista. Ne on valitettavasti tässä kasvaneet, mitä pidemmälle tätä hallituskautta on menty. Vielä silloin hallitusneuvotteluiden aikaan Säätytalolla uskoimme, että tällainen 6 miljardia sopeutusta riittää siihen, että velkasuhde onnistutaan vakauttamaan ja hallitus pääsee hallitusohjelmaan kirjattuun alijäämätavoitteeseen vuonna 2027, mikä on 1% BKT:stä, mutta valitettavasti monenkin yllätyksen myötä ja toisaalta talouden heikon kehityksen myötä niin nämä eivät alkuunkaan tule riittämään, vaan on käynnistetty uusien toimien etsiminen. Ja valtiovarainministeriössä on virkapuolella tätä työtä tehty marraskuusta asti ja nyt sitten on käynnistynyt tällainen poliittinen prosessi tähän rinnalle. Ja eräpäivä meillä on kehysriihi huhtikuussa, jolloin poliittiset päätökset pitää olla kasassa ja tietenkään se ei ole hirvittävän helppoa. Eli hallitusohjelma itsessään on jo aika kunnianhimoinen, säästöjä tehdään hyvin laajasti eri sektoreille, mutta todellakin lisää tarvitaan, että saadaan tätä meidän järjestelmää vähän paremmille vesille. No mennään niin kuin tarkemmin siihen, että millaisia pääluokkia voidaan käydä läpi, että sieltä niitä säästöjä löydetään. Mihin katseet suuntautuu? No ensinnäkin pitää ymmärtää, että me haluamme pitää meidän kehykset ehjinä. Ja se tarkoittaa sitä, että ne mitä hyvinvointialueelta on tullut lisää maksettavaa, eli tiedetään, että alijäämät on kasvanut siitä ennakoidusta viime vuoden osalta noin 1,4 miljardia alijäämää. Nämä tulee sitten vuonna 2025 tosiaan maksettaviksi ja toisaalta myös kunnissa tämä sote-siirtolaskelman myötä tulleet uudet tarpeet tulee huomioiduksi. Nämä yhdessä hyvinvointialueet ja kunnat, ne tarkoittaa sitä, että kehysten sisältä pitää menosäästöjen kautta löytää leikattavaa. Sitten kun katsotaan koko julkisen talouden tilannetta ja haetaan vielä enemmän sopeuttamista, niin silloin voidaan puhua myös veronkorotuksista. Ja käytännössä mihin pääluokkiin säästöjä haetaan, niin kyllä mä itse sanoisin, että meidän pitää olla valmiita tarkastelemaan käytännössä ihan kaikkea. Hallitusohjelmassa säästöjä tehdään käytännössä kaikkialle muualle paitsi puolustukseen, sisäiseen turvallisuuteen ja perusopetukseen. Totta kai sosiaaliturvaleikkaukset ovat saaneet ylivoimaisesti eniten huomiota, mutta käytännössä leikkauksia tehdään kaikkialle. Ja tämä nähdäkseni on myös meidän tämänhetkinen tilanne. Ja se tarkoittaa myös sitä, että kaikki 4 hallituspuoluetta niin joutuvat jonkin verran irrottamaan siitä, tästä ei ainakaan leikata mentaliteetista. Mutta tosiaan meillä on poliittiset neuvottelut täysin kesken, ne ovat vasta alkaneet, joten mitä sen suurempia yksityiskohtia, niin en valitettavasti voi tässä vaiheessa kertoa. No, mutta voit sanoa kyllä tai ei ainakin. Oman puolueenne ministeri Kaisa Juuso on juuri väläyttänyt MT:n jutussa maakuntaveroa. Onko se yksi tapa hoitaa asiaa? Ei ole. Hallitusohjelma on yksiselitteinen tältä osin, mutta toisaalta hyvinvointialue ja viime kaudella tehty hallinnon uudistus, niin nyt pitäisi kaikille olla jo selvää, että se ei ollut onnistunut. Tämä koko järjestelmä tulee vaatimaan muokkauksia tulevina vuosina. Mitä ne sitten ovat? Ovatko ne verotuksellisia vai alueiden yhdistämistä vai koko järjestelmän siirtämistä valtion alle vai mitä? En tiedä, enkä ota siihen sen tarkemmin kantaa, mutta on selvää, että pelkästään jo taloudellista syistä tämä tulee eteen. Verotukseen liittyy monenlaisia ongelmia, myös oma puolueeni on tätä vastustanut, mutta toisaalta näinkään ei voida jatkaa. No, välikysymys. Mitä pitäisi tapahtua, että keskustelisitte Petteri Orpon kanssa maakuntaverosta? Tällä hallituskaudella se ei ole mahdollista. Meillä on hyvin selkeät kirjaukset siitä, että me menemme tämän rakenteen järjestelmän kanssa eteenpäin. Hyvinvointialueisiin liittyy huomattavan paljon haasteita. Totta kai itse katson tältä puolta erityisesti niitä taloudellisia. Hallitusohjelman monet tavoitteet voimakkaasti nojaavat siihen, että hyvinvointialueilla onnistutaan.
Toivon tietenkin näin, mutta en ole hirvittävän optimistinen. Järjestelmä tulee vaatimaan muutoksia, mutta tällä hallituskaudella ei olla valmiita kajoamaan tähän rakenteeseen. No, onko reilua, että palvelut pakenee maaseudulta? Ei ole, se ei ole maaseudulla asuvien ihmisten kannalta reilua. Ja ylipäätänsä se, että tämä itse malli on itsessään ajaa keskittämään, se ei ole reilua. Mutta toisaalta meidän täytyy olla myös rehellisiä siinä, että meillä on tietynlainen demografinen kehitys, meillä on tietynlainen alueellinen kehitys. Se on oikeastaan välttämätön lähtökohta, että ihmisiä, siellä missä on enemmän ihmisiä, niin siellä on myös enemmän palveluita. Mutta samaan aikaan meidän täytyy huolehtia siitä, että joka puolella maata on riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Ja tässä tietenkin, vaikka sekin on eräänlainen kirosana ja viitata siihen digitalisaatio- ja sähköisiin palveluihin, niin se on käytännössä välttämättömyys. Eli ne asiat, mitkä voidaan tehdä järkevämmin etätoimin, esimerkiksi lisäten sähköistä asiointia, etälääkäri vastaanottoja, näin pitää toimia. Toisaalta liikkuvia palveluita. Et se, että me kustannetaan tiloja, puhumattakaan että tyhjiä tiloja, niin siinä ei ole mitään järkeä. Mutta toisaalta me kaikki tiedämme, että meidän sote-palveluissa ja sote-sektorilla on tällä hetkellä erittäin vakavia ongelmia. Ihmiset eivät saa aikoja, eivät pääse hoitoihin. Kaikki venyy, se lisää sairastavuutta ja niin edelleen, lisää kustannuksia. Että tässäkin tilanteessa toivotan suurta onnea ja jaksamista meidän sote-ministerille. Ei ole todellakaan helppo pesti. No miten itse näet, jos tämä kehitys jatkuu ja maaseutu tyhjenee ja sinne kuitenkin ikäihmisiä etenkin jää, niin onko sitten tarjolla vaan etähoivaa jonkun iPadin kautta mummoille, jotka ei osaa edes käyttää niin, niitä? Eihän tämä ole lainkaan toimiva yhtälö. Etäpalveluita voidaan käyttää yksinkertaisissa asioissa, aika heikkoja lopulta vanhuuden kremppojen tai hoivan tarjoajina. Mutta toisaalta sellaiset palvelut, jotka voidaan sähköisesti tuottaa, joita esimerkiksi yksityiset lääkärifirmat tälläkin hetkellä hyödyntävät, niin toki niitä voidaan julkisella puolellakin enemmän käyttää. Toisaalta se, että vuodesta toiseen puhumme, että tässä on paljon tekemistä ja potentiaalia, mutta tiedämme, että tulokset ovat sangen heikkoja, niin kyllä sekin jostakin kertoo. Palveluita ei ole kyetty viemään eteenpäin niin tehokkaasti ja järkevästi kuin olisi syytä. No mistä muualta palveluita tingitään? Et jos maaseutu, niin viedäänkö kaupungistakin? Kukaan ei halua viedä palveluita eikä karsia. Tällä hetkellä hyvinvointialueet, jotka miettivät ylipäätänsä rahoituslain mahdollistamia keinoja hoitaa palvelunsa ja tehdä tarvittavia säästötoimenpiteitä. Tässä on hyvin suuria eroja alueiden välillä. Jossakin on nyt päästy jopa jo ylijäämäisiin budjetteihin. On tehty ehkä järkeviäkin ratkaisuja siitä, mistä voisi nipistää. Toisilla alueilla taas on leikattu suoraan peruspalveluista, mikä ei varmastikaan ole järkevää. On vähennetty terveyskeskusten vuodepaikkoja ja niin edelleen. Jossain muualla on käynnistetty YT-neuvottelut, lomautuksia. Toisaalta jossakin on uskallettu puuttua jopa hallintoon ja johtajatason pesteihin ja niin edelleen. Hyvinvointialueet ovat varsin itsenäisiä tekemään näitä toimia. Se, mitä täältä Helsingin päästä tehdään valtiovarainministeriöstä, ministeri Ikosen akselilta ja sitten toisaalta sosiaali- ja terveysministeriöstä, niin on tietenkin sitä ohjaamista. Ja hallitusohjelmassa annetaan raameja siihen suuntaan, mistä me toivomme ja uskomme, että sitä vaikuttavuutta ja palveluita paremmiksi saadaan aikaiseksi, mutta alueilla poliittiset päätöksentekijät toki tekevät päätökset. No, mennään seuraavaan kipukohtaan. Hallitusohjelmassa on kirjaus, että maanviljelijöiden tulotasoon ei puututa. Pystytäänkö siitä pitämään kiinni, että maatalouden tukiin ei kajota?
Meillä on hallitusohjelmassa varsin hyviä kirjauksia näistä asioista, joita maatalousministeri Sari Essayah ansiokkaasti edistää, ja ei minulla ole mitään syytä uskoa, etteikö tästä pidettäisi kiinni. Toki maanviljelys, ruoantuotanto ylipäätänsä, niin ymmärrämme näitä kansainvälisen tason haasteita inflaatioon liittyen, korkoihin ja niin edelleen. Onneksi näissä on nyt nähtävissä jonkinlaista helpotusta, raaka-aineiden hinnat ja niin edelleen. Toivottavasti pahin on takana, mutta me elämme kriisien aikaa, monet asiat ovat hyvin epävarmoja geopoliittisesti, geotaloudessa ynnä muuta, ja tietenkin pitää olla varautunut siihen, että mitä vaan voi tapahtua. No voiko tapahtua niin, että otetaankin kuitenkin sitten lopulta maataloustuista? En näe sellaista mahdollisuutta. Tällä hallituskaudella? En. Kuvaile perussuomalaisten maatalouspolitiikan syvää ydintä? Pitääkö se sisällään ajatuksen, että kaikkien pitää pärjätä omillaan? Suomalainen maatalous ja ruoantuotanto ei pärjää omillaan, se on lähtökohta. Mikäli me arvostamme kotimaista ruokaa ja näemme siinä arvoa, kuten perussuomalaiset tekee, ja ylipäätänsä huoltovarmuuskysymykset, niin sitä on silloin tuettava. Tämä on aivan päivänselvä asia. Perussuomalainen maatalouspolitiikka on varsin hyvin edustettuna tässä meidän hallitusohjelmassa. No sitten, kun puhutaan menojen vähentämisestä, niin entäs tulojen lisääminen? Onko se mahdollista ja mistä? Se on välttämätöntä. Meidän pitää olla valmiita tekemään myös verotuksellisia ratkaisuja. Hallitusohjelmassa on hyvä kirjaus siitä, että kokonaisveroaste ei hallituksen päätöksin nouse. Mutta koska se hallituksesta riippumattomista syistä tällä kaudella aika merkittävästi laskee, pääasiassa siksi, että fossiilista polttoaineesta saatava verotuotto vähenee, niin tämä antaa ikään kuin liikkumavaraa hallitukselle tehdä myös näitä veroratkaisuja. Toistaiseksi meidän veropolitiikka on ollut fiskaalisesti hyvin stabiilia, eli joitakin veroja on nostettu ja toisia laskettu, mutta pääasiassa on menty aika stabiilisti. Mutta näkisin, että nyt meidän täytyy olla valmiita tekemään myös veronkorotuksia, eli yksinkertaisesti tämä julkisen talouden tilanne on niin heikko, että myös tämä pitää olla valmiina pöydällä. Mitä nämä sitten tulevat olemaan, niin tosiaan poliittisia päätöksiä ei ole, mutta uskoisin hallituskumppaneiden olevan samaa mieltä siitä, että työn ja yrittämisen veroihin me emme korottavasti koske. Ja se ei olisi tällaisessa talouden tilanteessakaan yleisesti ottaen lainkaan järkevää, eli ehkä pyrimme ennemminkin keskittymään niihin käyttäytymistoimintaa vähemmän vääristäviin veroihin. No, mä vielä puristan tästä vähän lisää. Onko vaikea saada lisää verokertymää ilman, että hyväosaisilta otetaan enemmän? No mietitään, että minkälaisia veroja, jos nyt jätetään nämä työhön ja yrittämiseen kohdistuvat veronkorotukset pois, niin tietenkin yksi oleellinen on ALV, arvonlisäverotus, jossa tuotto on erittäin suuri. Näin suhteellisesti siellä voidaan puhua alempien verokantojen nostamisesta, joka hallitusohjelmassa nyt onkin jo, eli 10-kanta siirtyy 14 pois lukien sanomalehdet ja aikakauslehdet. Sitten siellä on ruoan arvonlisäverotus, toisaalta sen sisällä voidaan operoida esimerkiksi sokeri- ja suolaveroilla, joita muistaakseni ennen vaaleja kaikki puolueet kannattivat. Sitten toisaalta voidaan puhua sen varsinaisen ylimmän arvonlisäveroprosentin nostamisesta. Näistä puhutaan isoista tuotoista. No mitä muuta sitten, joista hallitusneuvotteluissakin paljon keskusteltiin, mutta päätöksiä ei tullut, esimerkiksi suursäätiöiden pääomien verotus ja niin edelleen. Meillä on tietenkin hyvin paljon erikokoisia mahdollisuuksia, on näitä isoja veroja, kuten alvit ja sitten pienempiä. Ja uskoisin, että neuvotteluissa kammataan kaikki läpi. No, muualla Euroopassa, Espanjassa on alvi ruuasta poistettu kokonaan. Mitä mieltä olet siitä? Onko mahdollista, tai onko se ruoan alvi niin meillä oikeasti sellainen, mihin olet valmis kajoamaan, nostamaan sitä?
Jos meillä julkisen talouden tilanne olisi parempi, niin tekisin mielelläni pelkkiä veronalennuksia. Arvonlisäveroa voisi laskea ja työn verotusta erityisesti voisi edelleen laskea. Suomalaisten suurta kokonaisverotaakkaa laskea. Se olisi yksinomaan hienoa. Valitettavasti meillä ei ole sellaisia mahdollisuuksia. Yksi syy, minkä takia julkista taloutta pitää supistaa ja pitää olla rohkea tekemään niitä menoleikkauksia, on myös se, että meillä tulevaisuudessa olisi mahdollista laskea niitä veroja. Mutta tässä tilanteessa, kun meitä uhkaa komission finanssipoliittiset säännöt, me tulemme valitettavan todennäköisesti joutumaan liiallisen alijäämän menettelyyn. Me velkaannumme hurjaa vauhtia edelleen, vaikka hallitus tekee tällaisia leikkauksia ja toimia, niin ei ole mahdollista tehdä enempää veronalennuksia. Entäs sitten kiinteistövero? Milloinkas katseet suuntautuu sinne? Hallitusohjelmassa on hyviä kiinteistöveroon tulevia uudistuksia, jotka etenevät ihan aikataulussa. Tämä on sellainen yksi ekonomistien suosima vero, koska se ei ole ikään kuin toimintaa vääristävä ja se on helppo vero sinällään, mutta totta kai tiedämme, että veron maksajille sekin aiheuttaa taakkaa ja muuta, mutta ylipäätänsä se, että tästä saataisiin hieman sanoisinko tasapuolisempi Suomen eri alueiden välillä, niin se on varmasti ihan tavoiteltavaa. No onko käynyt mielessä metsien verottaminen, kiinteistövero metsään, onko siitä puhuttu ja houkuttaako sellainen? No varmasti valtiovarainministeriön vero-osastolla pohditaan kaikenlaisia veroja, mutta yritän itse pitää tämän kuvan tässä kokonaisuudessa ja se, minkälaisiin päätöksiin sitten päädymme, niin se nähdään sitten viimeistään huhtikuussa. Eli on nostettu esiin sitäkin? Ei poliittisissa keskusteluissa, mutta totta kai asiantuntijat pohtivat siellä kaikenlaisia veroja ja niiden mahdollisuuksia. Se, mistä ollaan sitten valmiita tekemään poliittisia päätöksiä, niin on tietenkin täysin toinen asia. Mutta ministeriössä joku on pohtinut metsän arvonlisäveroa mahdollisuutena? Siis otaksun näin, että kaikenlaisia asioita mietitään, mutta se ei ole minun pöydälleni eikä poliittiseen prosessiin tullut. Joo, no sitten polttoaineiden verotus. Se on ollut ainakin perussuomalaisille sellainen kipeä kohta, niin voiko siitä niin kuin saada tiristettyä lisää? Ei voi, emme me polttoaineen verotusta tule nostamaan. Me olemme siihen saaneet varsin hyvät laskut ja tämän jakeluvelvoitteen selvän maltillistamisen viime kauden linjoihin verrattuna. Toki, kuten kaikki tietävät, niin me olisimme mielellämme laskeneet jakeluvelvoitetta entisestään. Se olisi ollut fiskaalisesti järkevää, koska veronalennukset ovat huomattavasti paljon kalliimpia. Esimerkiksi Ruotsissa tehtiin päätös siitä, että jakeluvelvoitetta laskettiin huomattavan alas sinne, minne se käytännössä on mahdollista EU-alueella laskea, ja sen lisäksi laskettiin vielä veroa. Mutta Ruotsin julkinen talous pelaa ikään kuin eri pelissä, että siellä tehdään ylijäämäistä budjettia ja velka-aste on jotain aivan muuta kuin Suomessa. Meillä ei valitettavasti ole siihen varaa, mutta polttoaineverotusta niin emme ole nostamassa. Pitäisikö sähköautot pistää verolle? Jossain vaiheessa kyllä. Ei ole käytännössä mitään muuta vaihtoehtoa. Liikenne sähköistyy nopeasti, samaan aikaan verotuotot laskevat merkittävästi, koska sähköistymistä ei ole vielä saatavissa sellaisia tuottoja kuin muista käyttövoimista. Valtiovarainministeriö ja liikenne- ja viestintäministeriö yhdessä pohtivat liikenteen verotuksen uutta kokonaisuutta ja tämä tulee sitten päätettäväksi tulevina vuosina, mutta on ihan selvää, että tarvitsemme uudenlaisia ratkaisuja. Tulisiko se, tai miten näet, tulisiko se kohdistumaan itse sähköauton hankintaan vai siihen sen käyttöön? No en osaa sen tarkemmin sanoa, mutta varmasti käyttö myös, ihan kuten muissakin autoissa. Miten sitten kaiken kaikkiaan liikenteen verokertymä, millä sen saisi pysymään ennallaan? Niin, juuri kuten mainitsin, niin se on
voimakkaassa laskussa siksi, että liikenne sähköistyy ja sähköistymiseen ei ole vielä kyetty tekemään sellaisia veroinstrumentteja, että sieltä jotakin saataisiin. Ja sen takia tarvitaan kokonaisuudistus, jossa nämä uudet suuntaukset otetaan voimakkaammin huomioon. Eli tämä fossiilisten vähentyvä verotuotto nimenomaan selittää tämän, että kokonaisveroaste merkittävästikin tulee laskemaan tällä hallituskaudella ilman uusia päätöksiä. No, tänään kirjoititte Maaseudun Tulevaisuuden vieraskolumnissa, että työvoima on vajaa käytöstä ja että meillä on 447 000 henkilön käyttämätön reservi, niin millä tämä porukka tai tästä edes osa saataisiin käyttöön ja voiko se tuoda niin paljon tai jonkin verran edes lisää rahaa tähän yhteiseen pottiin, että se auttaisi? Niin, tämä on sellainen aihe, josta voisi varmasti tunnin podcastin pitää. Valitettavasti meillä on hirvittävän paljon ihmisiä, jotka eivät ole lainkaan työmarkkinoiden käytössä tai ovat niin heikossa kunnossa tai muuten, joilla on niin paljon ongelmia, että eivät pysty osallistumaan työmarkkinoille, tai sitten joiden työkyky on sellaista, että he voisivat osallistua vähän, mutta siihen ei syystä tai toisesta ole mahdollisuuksia. Ei voida puhua mistään monoliitista, vaan tämä joukko käsittää hyvin monenlaisia ihmisiä. Jos nostan yhden ryhmän esille, niin on nuoret, joilla on mielenterveyshäiriöitä. Nämä ovat valitettavasti edelleen kovassa kasvussa ja se on tietenkin paitsi inhimillisesti suuri tragedia, niin myös kansantaloudellisesti, koska heillä olisi käytännössä vuosikymmenet työuraa edessä ja minkälaisia menetyksiä tämä tarkoittaa kansantaloudelle, niin puhutaan valtavista summista. Tässäkin päästään sitten siihen, että tietenkin olisi oleellista, että mielenterveysongelmiin saisi mahdollisimman varhaisessa vaiheessa apua ja niitä pystyttäisiin ennaltaehkäisemään, mistä päästään sitten taas sinne sote-järjestelmän toimimattomuuteen. Hallitusohjelmassa on kirjauksia matalan kynnyksen palveluista ja toisaalta esimerkiksi nuorten terapiatakuusta, joka on varmasti erittäin hyvä toimintamalli. Toisaalta se, että tämän hyvinvointialueuudistuksen myötä vaikkapa koulukuraattorit on viety kouluista pois. Ja kuten silloinen oppositio, esimerkiksi perussuomalaiset, mainitsi, että tästä ei tule seuraamaan mitään hyvää. Nyt se nähdään. Ei seuraa mitään hyvää. Käytännössä koululaiset opiskelijat eivät pääse näihin kuraattoripalveluihin, koska ne ovat siellä kaukana hyvinvointialueilla. Toivottavasti tällaisia pieniä asioita voidaan tässä vielä korjauttaa. Mutta se, että ihmisiä pystyttäisiin saamaan työmarkkinoille takaisin tai edes vähän, niin kaikki siinä olisi kotiin päin. Tässä puhutaan hyvin monenlaista eri palveluista. Toiset tarvitsevat enemmän apua, jotkut vähemmän. Yhden esimerkin nostan Suomen ja Ruotsin välistä eroista. Suomessa näissä työpalveluissa esimerkiksi niin mennään hirvittävän paljon erilaista palvelut edellä, eli ihminen sen sijaan, että häntä siirrettäisiin suoraan työmarkkinoille, vaikkapa sellaiseen pieneen työhön, johon hän kykenee, niin laitetaan palvelusta toiseen. Ja kun yksi palvelu loppuu, niin hän tippuu jälleen pois sieltä ja sitten ehkä alkaa toinen. Ruotsissa käytetään muun muassa tekoälyä hyvin paljon siinä, että näitä työmarkkinoilla pois olevia tai työnhakijoita pystytään kategorisoimaan erilaisiin ryhmiin. On niitä, jotka ovat niin sanotusti kitkatyöttömiä, jotka todennäköisesti tulevat työllistymään itse. Sitten on heitä, jotka tarvitsevat ehkä hieman apua ja palveluita ja sitten heitä, jotka tarvitsevat enemmän selkeästi sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita. Ja näitä pystytään sitten ohjaamaan eri tavalla, eri kanaviin. Ja tämä on hyvin paljon vaikutuksekkaampaa ja tehokkaampaa kuin Suomessa, jossa tällaista ei kyetä tekemään, muun muassa tietosuojasyistä, vaikka noudatamme samaa tietosuojalakia. Mutta toivottavasti tällä hallituksella ja nykyisellä työministerillä niin on selviä haluja korjata näitä asioita. Mitkä on ne suurimmat ryhmät, jotka haluaisit saada nyt töihin nopeimmin? Riippuu hieman, että mistä suunnasta katsotaan. Ne, joilla on helpoimmat mahdollisuudet pienimmällä avulla päästä sinne, totta kai heitä pitäisi
mahdollisuuksien mukaan kannustaa työmarkkinoille, eikä ainakaan toiseen suuntaan. Mutta toisaalta niin nämä kasvavat ikäluokat nuoria, jotka syystä tai toisesta eivät työllisty tai pääse opiskelemaan tai jaksa toimia aika vaativassa nykyajan työympäristössä, niin totta kai heihin kannattaisi erityisesti panostaa. No entäs sitten, pitäisikö yrityksiä velvoittaa tai sopivalla tavalla kannustaa, ikään kuin vähän pakottaa työllistämään enemmän? On ihan selvää, että vaikeasti työllistettäviä ryhmiä, niin eivät he koskaan tule työllistymään täysin markkinaehtoisesti, joten yhteiskunnalla on ehdottomasti siinä oma roolinsa. Toisaalta vaikkapa jälleen sen esimerkin otan Ruotsin, jossa muun muassa ikääntyneitä on työmarkkinoilla huomattavasti enemmän kuin Suomessa. Toisaalta tiettyjä muita ryhmiä, esimerkiksi vammaisia, työskentelee Ruotsissa paljon enemmän kuin Suomessa. Niin tässä ehdottomasti on sellaista, mitä voidaan tehdä enemmän. Toisaalta yritykset itsessään, työnantajat, saan ainakin itse jatkuvasti palautetta siitä, miten vaikea hyvälläkin CV:llä varustettujen yli 50-vuotiaiden on työttömäksi jäätyään, kuinka vaikea heidän on saada uutta työtä. Niin tämähän on hyvin huolestuttavaa. Nämä ovat yleensä suuria osaajia, joilla on kokemus, joilla on paljon annettavaa, joilla ei ole enää pieniä lapsia, joiden sairaspoissaolojen takia tarvitsisi olla kotona ja niin edelleen. Kyllä tässä ehkä voidaan Suomessa myös tuolla työnantajapuolella katsoa vähän peiliin. Eli te olette sitä mieltä, että yli 50-vuotiaat on niin kuin sellainen jalokivi, joka pitäisi nyt kaivaa esiin? Ehdottomasti, mutta ehkä Suomessa edelleenkin niin nuoruutta ihannoidaan jotenkin eri tavalla. Eli pelkästään tosiaan Ruotsissa, kun avaa television tai käy palveluissa ja katselee ympärilleen, niin huomaa, että siellä paljon enemmän näkyy vähän vanhempaakin ikäluokkaa. Eli kokemus kunniaan. Palataan talouteen tarkemmin vielä, niin kurjuushan on helppo nyt talouden tästä pidosta laittaa edeltäjän Marinin hallituksen piikkiin, mutta siemenet kyllä on pidemmällä. Ja selkeästi te olette ottaneet tämän päättäväisesti hoitaakseen. Kuinka pitkälle puolueenne on valmis menemään tässä mukaan hyväksymään leikkauksia? Tosiaan vaikka edellistä hallitusta voi moittia monesta asiasta myös erityisesti tähän talouteen liittyen, niin totta on, että siemenet on kylvetty kauan sitten, 15-16 vuotta on Suomen julkisessa taloudessa ja muualla eletty yli. Syy sille on siis käytännössä yksinomaan se, että meidän menot ja tulot on rakenteellisesti epätasapainossa. Ja se tarkoittaa sitä, että vaikka tästä ei moni tykkää, kun näin sanon, niin me olemme tottuneet tässä maassa elintasoa, jota me emme ansaitse. Ja tietenkin valtio, julkinen talous voi velkaantua, sitä ei sovi suoraan verrata kotitalouksiin, mutta nyt me olemme velkaantuneet liikaa ja siinä on selviä riskejä. Mistä sitten tällainen pitkällinen velkaantuminen, hyvin kova velkaantuminen EU-maidenkin joukossa johtuu, niin olen nostanut esille muun muassa sen, että silloin kun me elimme tätä Nokian nousukautta ja kaikki näytti olevan hyvin ja vähän nyrpistimme nokkaamme muun muassa EU-maiden kumppaneille, joiden näimme, että he eivät osaa huolehtia julkista taloudesta, kuten Suomi, niin jotakin silloin ehkä tapahtui ja emme ymmärtäneet, että meillä on aivan samanlaisia riskejä, mikäli emme asioita ole valmiita korjaamaan. No nyt olemme tässä tilanteessa, ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Tosiaan EUn säännöt uhkaavat laittaa meidät tarkkailuluokalle ja sitten joku muu kertoo, että kuinka paljon leikataan ja mistä. Nythän se on vielä meidän omissa käsissämme, voimme itse päättää. Perussuomalaiset on järkevän taloudenpidon puolue. Sanoisin, että
Me olemme tällä hetkellä Suomessa ykköspuolue nimenomaan siinä, joka tätä julkista taloutta voi laittaa kuntoon. Meillä ei ole sellaisia sidosryhmiä eikä eturyhmiä, joiden lauluja me laulamme. Meillä ei ole tarvetta paisuttaa julkista koneistoa, ei sen paremmin valtioilla kuin hyvinvointialueilla kuin kunnissakaan. Me olemme sitä mieltä, että valtion pitää keskittyä ydintoimintoihin. Silloin pitää kyetä säästämään turhasta, toisaalta erityisesti haitallisesta. Veronmaksajan kallisarvoista rahaa ei pidä syytää ulkomaille. Ja ennen kaikkea veronmaksajan raha on kallisarvoista ja se edellyttää sitä, että poliittinen päätöksentekijä pitää siitä huolta. Näkisin, että perussuomalaiset on Suomen ykköspuolue laittamaan taloutta kuntoon. No vielä viimeinen kysymys. Onko perussuomalaisilla mitään pyhää lehmää, mihin kuitenkaan ei saa kajota? Sanoisin, että me olemme aika kaukana pyhistä lehmistä. Varsin pragmaattisia monissa asioissa, mutta totta kai mikäli pyhä lehmä tarkoittaa jotain poliittisia intohimoja tai sellaista, niin näkisin, että meille ne liittyvät ennemminkin siihen, mihin me missään nimessä halua laittaa enempää rahaa ja missä me näemme säästökohteita. Mutta tässäkin se kokonaisuus on hyvä ymmärtää. Julkista taloutta ei panna kuntoon siksi, että se olisi kauhean kivaa tai että näiden päätösten tekeminen olisi helppoa tai että me olisimme ilkeitä, vaan siksi, että meillä olisi tulevaisuudessakin hyvinvointijärjestelmä, joka me pystytään pitämään koossa, joka me pystytään kustantamaan niin, että ihmisillä olisi tarvittavia palveluita. Kykenisimme huolehtimaan niistä, jotka itse eivät siihen pysty, mutta tämäkin kaikki, tämän on välttämättä nojattava siihen, että suurin osa ihmisistä, kaikki ne, jotka pystyvät, käyvät töissä, kantavat korteensa kekoon. Tähän on hyvä päättää. Kiitos Riikka Purra.